Tässä on yksi vähempiä käyttökohteita tekoälylle, duppaaminen. Voit nimittäin dupata mitä tahansa sisältöä mille tahansa kielelle ja pystyt tekemään sen jopa jossain määrin ilmaiseksi. Lähdetään kurkkaamaan, minkälainen on oikein mainio Eleven Labsin V2 ja katsotaan myös, miten voit dupata YouTube-videon helposti mille tahansa kielelle niin, että se oikeasti puhutaan sillä kielellä. Aloita avaamalla Eleven Labs. Osoitteen näet ruudulla tai voit avata sen myös klikattavana linkkinä videon kuvauksesta. Kirjaudu tänne sitten sisään tai luo käyttäjätili. Palvelun sisällä saatat saada jo mainoksen uudesta Duppaus 2, joka on heidän uusin ominaisuutensa. Joka tapauksessa löytyy tältä sivupalkista, mistä voit valita dubbing. Täällä saatat saada myös lyhyet ohjeet sen käytöstä. Käyttö itsessään on erittäin simppeliä. Valitse täältä kohta Select Files, ja sitten poimit tietokoneeltasi haluamasi tiedosto. Huomaat toki vinkkinä, että voit tuoda tänne pelkän audion, sinun ei tarvitse tuoda tänne siis välttämättä koko videota, vaan pelkkä sen ääniraita. Tiedosto voi valita useamman, ja voit tällä tavalla dupata kerralla useamman semmoisen, eli voit valita tämän uudestaan, jos haluat enemmän kuin yhden tiedoston kerralla. Tämän jälkeen valitse alapuolelta Choose Languages, ja poimi sitten mille kielillä haluat tämän kääntää. Esimerkiksi tässä poimin itselleni English ensin, ja toiseksi Swedish. Näet täällä hinnan, eli kuinka monta kredittiä se käyttää. Tällä hetkellä näyttäisi siltä, että muutaman videon pystyy tekemään ilmaiseksi, ilman että se kuluttaa kredittiä. Toki on hyvä huomata, mikäli aiot tehdä pidempiä videoita tai joukon videoita. Tähän kannattaa hankkia maksullinen tunnus, mikä itse asiassa maksaa paljon mitään. Mikäli haluat, voit myös napsauttaa Advanced-painiketta. Täältä voit määrittää, miten samankaltaisen puhujan haluat ottaa käyttöön. Tällä tarkoitetaan sitä, haluatko, että puhuja kuulostaa samalta kuin se kuulostaa alkuperäisellä kielellä. Mitä suuremman arvon tänne viet, sitä enemmän alkuperäinen aksentti tulee mukaan. Eli jos esimerkiksi duppaat suomea englanniksi, saat rallienglantia vetämällä tämän 10. Vetämällä tätä liukusäädintä alemmas, ääni ei enää kuulosta yhtä paljon alkuperäiseltä puhujalta, mutta saat siitä luonnollisempaa. Tässä on kyse kumpaa haluat painottaa. Itse asiassa usein saatat saada paremman tuloksen nimenomaan sillä tavalla, että viet sitä lähemmäs tätä vasenta päätä. Tässä otan se keskelle, joka on suhteellisen neutraali, tuo sinne jonkin verran alkuperäistä ääntä, mutta totta kai tekee tästä luonnollisemman. Lähetän tämän sitten tekoälylle, josta saa varmistuksen paljonko se maksaa ja vahvistan. Eleven Labsissa ilmaisellakin tilillä saat läjän kredittejä, millä pystyt itse asiassa duppaamaan yllättävän paljon materiaalia. Video ladataan tämän jälkeen palveluun, missä voi mennä vähän aikaa riippuen videon koosta. Sen jälkeen se käännetään, missä myös menee vähän aikaa. Kun duppaus on valmis, voit yksinkertaisesti painaa latausnappia täältä sen kohdalla. Tässä näin englanninkielisen ja tässä ruotsinkielisen dupin, molemmat tulivat tänne omana rivinä. Nämä voidaan ladata täältä latauspainikkeella. Mikäli haluat katsoa ne ensin, napsautat täältä yksinkertaisesti kyseisen dupin nimeä, jolloin sinulle aukeaa videoikkuna, missä voit katsoa kyseisen duppauksen. Mikäli duppaus menee pahasti pieleen, voit myös poistaa sen tältä listalta, koska ne jäävät tänne talteen painamalla ..nappia. Täältä voit poistaa sen. Voit tarvitse tehdä täältä myös duplikaatteja näistä. Tämä hankalampaa ei ole dupata videota. Minkälaista laatua tämä sitten tekee? Lue seuraavana pienen otteen kirjastota olen nyt kirjoittamassa, jolle yritän vielä löytää kustantajaa pelin Dark Patterns-suunnittelusta ja käännetään se sitten muutamalle eri kielelle. Keväällä 2021 näyttelijä Riku Nieminen huomasi tililtään lähteineen yli 3200 € veloituksen. Maksun takana ei ollut pankkihuijaus, vaan hänen oma 8-vuotias poikansa, joka oli ostanut isänsä luottokortilla virtuaalisia timantteja suomalaisen Supercellin Brawl Stars-peliin. Maksu oli tehty pieninä erinä, useita kymmeniä peräkkäin. Mitään varoituksia ei ollut tullut. Poika ei myöhemmin osannut selittää sitä, eikä ymmärtänyt käyttäneensä oikeaa rahaa. In the spring of 2021, actor Riku Nieminen noticed a charge of over 3,200 € on his account. The payment wasn't a bank scam, but his own 8-year-old son who had used his father's credit card to buy virtual diamonds in the Finnish game Brawl Stars by Supercell. The payment had been made in dozens of small consecutive installments. No warnings had been sent, the boy couldn't explain it later and didn't realize he was using real money. Au printemps 2021, l'acteur Riku Nieminen a remarqué qu'un débit de plus de 3200 € avait été effectué sur son compte. Derrière ce paiement, pas d'arnaque bancaire, mais son propre fils de 8 ans qui avait acheté des diamants virtuels avec la carte de crédit de son père sur le jeu Brawl Stars de la société finlandaise Supercell. Le paiement avait été effectué par petits montants, des dizaines de fois d'affilée. Aucune alerte n'avait été envoyée. Plus tard, le garçon n'a pas su l'expliquer et n'a pas compris qu'il avait dépensé de l'argent réel. 2021年の春、俳優のリク・ニエミネンは自分の口座から3200ユーロ以上の引き落としがあることに気づきました。不正利用ではなく、彼の8歳の息子が父親のクレジットカードを使ってフィンランドのスーパーセル社のゲームブロスタで仮想のダイヤモンドを購入していたのです。決済は少額で数十回連続して行われていました。何の警告も届きませんでした。息子は後で説明もできず、本物のお金を使ったことも理解していませんでした。Im Frühjahr 2021 bemerkte der Schauspieler Riku Nieminen, dass über 3.200 € von seinem Konto abgebucht worden waren.
Dahinter steckte kein Bankbetrug, sondern sein eigener 8-jähriger Sohn, der mit der Kreditkarte seines Vaters virtuelle Diamanten für das Spiel Brawl Stars des finnischen Herstellers Supercell gekauft hatte. Die Zahlung war in Dutzenden von kleinen Beträgen hintereinander getätigt worden. Es gab keinerlei Warnungen. Der Junge konnte es sich später selbst nicht erklären und hatte nicht verstanden, dass er echtes Geld ausgegeben hatte. Våren 2021 upptäckte skådespelaren Rico Nieminen att drygt 3200 euro hade dragits från hans konto. Det var inte ett bankbedrägeri som låg bakom, utan hans egen 8-åriga son som hade köpt virtuella diamanter i finska Supercell-spel Brawl Stars med pappans kreditkort. Betalningen hade gjorts i små omgångar, ett 10-tal efter varandra. Inga varningar hade skickats. Sonen kunde efteråt inte förklara det och förstod inte att han hade använt riktiga pengar. Katsotaan seuraavana, miten tämä voidaan sitten viedä YouTubeen. Totta kai monissa muissa palveluissa, missä voit käyttää vaihtoehtoista ääniraitaa, voidaan samalla tavalla tuoda se vaihtoehtoinen ääniraita sitten mukaan. YouTubessa avaa oma hallintapaneeli, eli YouTube Studio. Täällä siirry kohtaan sisältö ja paikallista täältä video, mihin haluat lisätä duppauksen. Esimerkiksi nyt haluan viedä sen Copilot-videoni. Kun video on valittu YouTube Studiosta, valitset täältä sivusta kielet ja valitset täältä sitten lisää kieli. Valitse sitten valikosta, mille kielelle käänsit juuri videosi. Esimerkiksi tässä valitsemme englanti. Tämän jälkeen voit tuoda tänne uuden nimen ja kuvauksen. Tähän totta kai voi tuoda vaikkapa automaattikäännetyn version nykyisestä nimestä. Nämä tehtyisi lisää tänne uusi pikkukuva, ellei nykyinen kuva ole sellainen, mikä toimii myös englanniksi. Tässä esimerkiksi minun pikkukuvassani on suomenkielinen teksti, joten napsautan lisää pikkukuvan kohdalta ja poimin tietokoneeltani kuvan, minkä haluan tänne tuoda. Tässä esimerkiksi kuva, jonka olen tekoälyllä tehnyt, jossa olen muuttanut kielen oikeaksi. Sitten tärkeä. Audio. Tähän voit tuoda video- tai audiotiedosto, missä on uusi puhe. Komennan tästä lisää. Komennan sitten valitse tiedosto. Ja voin tuoda tänne tässä tapauksessa Copilot Great Again en dubbed-nimisen tiedoston. En ja dubbed-tyyppinen loppu on yleisesti kaikissa, mitä teet Eleven Labsilla. Se tallentaa nuo videot tämmöisellä nimellä, missä on alkuperäinen tiedostonimisi, sitten kieli ja sitten dubbed. Komennan tästä julkaise. Lopuksi voit valita tänne myös manuaalisen tekstitysten lisäämisen, mutta nämä yleensä kannattaa lisätä jälkikäteen, koska itse ainakin olen huomannut, jos valitsen tämän, tässä saattaa tulla oikuttelua. Eli tähän kannattaa palata myöhemmin. Komennan tässä kohtaa päivitä. Tämän jälkeen tämä menee käsittelyyn. Huomiota tuolla taustalla videotiedosto, minkä olet ladannut, voi olla edelleen latautumassa, eli älä sulje tätä ikkunaa. Voit toki tehdä muita asioita tietokoneellasi. Seuraavaksi voimme lisätä tekstityksen. Lisätäkseni tekstityksen nyt napsautan tätä kieltä, minkä juuri lisäsin tänne, ja sen jälkeen valitsen täältä nyt manuaalista tekstityksestä lisää. Voin tämän jälkeen joko tuoda tänne automaattisesti käännetyn tekstityksen, itse tekemäni tekstityksen, tai jos minulla on jo suomenkielinen tekstitys, helpointa on napsauttaa nyt automaattinen käännös, jolloin automatiikka kääntää suomenkielisen tekstityksesi tälle kielelle. Jos et ole aikaisemmin vielä tehnyt tälle tekstitystä, laitan tähän linkin videooni, josta pystyt katsomaan, miten voit tehdä suomenkielisen tekstityksen, jonka tässä pystyt sitten automaattisesti kääntämään. Komennan tältä julkaise, ja näin videossani on myös englanninkielinen tekstitys. Huomaa, että tämä yleinen käsittely saattaa vieläkin jatkua. Tämä voit siis tehdä, vaikka käsittely ei olisi vielä valmis. Kun prosessointi on valmis, tällä tavalla näkyy tämä kyseinen ääniraita katsojille. He voivat napsauttaa milloin tahansa asetukset painiketta, ja tänne tulee uusi valikko nimeltä ääniraita, josta voit vaihtaa ääniraidan esimerkiksi nyt tässä englanninkieliseen. Huomioi, että tässä voi mennä hetki ennen kuin tämä tänne ilmestyy. Itselläni ainakin kun video oli prosessoitu, saattoi vielä mennä muutamia minuutteja ennen kuin näin ääniraita-optiota videossa. Tätä kautta se kuitenkin voidaan vaihtaa, ja nyt ääniraita on vaihtunut. Se, mikä katsojalle näkyy esimerkiksi tänä videon otsikkona, kuvauksena tai thumbnailina, siihen et voi vaikuttaa. Se tulee sen perusteella, millä kieliasetuksilla hän käyttää YouTubea. Eli esimerkiksi tässä itse en päässyt näkemään oikeastaan ollenkaan videotani sen uusilla hienoilla englanninkielisillä tiedoilla. Oman sisällön duppaaminen paikallisille kielille on totta kai jotain, mihin ei välttämättä kaikilla ole lihaksia. Mikäli sinulla on oikea tuotantoyhtiö ja pystyt teettämään videoistasi paremmat versiot oikealla alkuperäiskielillä, se on hieno homma, mutta valtaosaan ei tällaista mahdollisuutta ole. Ja esimerkiksi työvideoissa ja monissa muissa tämmöisissä tarvitaan käytännössä jotain edullisempaa ratkaisua. Perustubettajan voin sanoa, että omien videoiden duppaaminen esimerkiksi ei missään nimessä olisi mahdollista ilman jotain tällaista ratkaisua, millä pystyn kääntämään videot automaattisesti. Kuitenkin, toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja opit siitä jotain uutta. Kannattaa tietysti tsekata Eleven Labs tuolta linkistäni, se on affiliate-linkki, joten tuet sen käyttämällä myös kanavaani, mutta voit totta kai avata Eleven Labsin muutakin reittiä, jos haluat. Jos haluat oppia lisää tekoälystä, pistä ihmeessä kanava tilaukseen. Kannattaa myös totta kai liittyä kanavan jäseneksi, sillä tavalla pääst katsomaan tulevat videot myös etukäteen. Webobe kiittää ja kuittaa.